ei tätä maailmaa tarvitsisi jatkaa enää. Me voitaisiin lopettaa niin kuin tähän, niin kuin kuvitata tähän. Että oltaisiin vain äijien iltaa veitettäisiin siihen asti, kun maailmanloppu tulee. Olisiko kokonaan veitettäisiin äijien iltaa siihen asti, kun tulee maailmanloppu? Olisiko koko ihmis, kun pelkkää isäntöjen iltaa? Olisiko kokonaan kelli äijien maailma? Yhtä muu pitäisi äijien iltaa siihen asti, kun maailmanloppu tulee. Ei vittu, olisiko kokonaan päässä alaviva isännössä meinen? Nyt taas kyllä äijien ilta meinen. Hei, perkele Jonnekko, paljonko se pääsi vittu, vetäpä nyt sitä vähän sitä alkoholia, vittu nassusi saatana, vittu mikä ei, oi helvetti.